Morjesta. Tänään me tutkittais Fiat Punto HGT-öljypumppua. Eli täältä meni nuo kierteet tuolta. Laitoin M7 helikoilin tonne. Eiköhän nyt pelitä. Tää vielä putsaa tää paremmin, niin sen takia mä jouduin purkamaan tän öljypumpun, niin tutkitaan vähän miltä se näyttää ja katsotaan vähän sen toimintaperiaatetta sun muuta. Joo, elikkä mulla on tämmönen lyöntimeisseli vai mikä onkaan, niin tuolla lähti hyvin nämä ristipäiset ruuvit tosta. Oli muuten pikkasen kireellä. Joo, ja tosiaan tää olisi maksanut uusi 400 euroa toimituskuluineen. Tää oli pikkusen hintava, niin, ja tää oli kumminkin ehjä, niin mä vähän mietin, että mä olisin tää uusinnut, mutta en kyllä 400 euroa ole maksamassa. Ja mutta nämä on kumminkin tosi tämmöisiä idioottivarmoja loppujen lopuksi nämä öljypumput, että ei nämä kovin helposti hajoa. Toki nuo menettää tehoonsa ajan kanssa, mutta joo, on tääkin vähän niinku kulunut jo. Mutta katsotaas nyt, mitä tää pitää sisällään. Nyt eka. Eli täällä on pari tämmöstä ratasta, ja mietin nyt, että tässä kampiakseli pyörii. Niin tämä pyörii tässä näin mukana. Eli tämähän tässä on niinku tavallaan väärinpäin. Eli jos tämä olisi moottorissa, me kattaisi niinku sitä niinku täältä päin. Niin sen takia mä pyöritän tätä tavallaan niinku väärään suuntaan nyt tässä. Eli siis näin. Ja tämä tässä pyörii. Ja miten nyt menee se öljy siellä niin, niin toki se menee sisään tuolta imuputkesta. Täällä on tuo filtteri tuolla päässä, metalliverkko. Ja tuolta se tosiaan tulee, tuolta menee sisään ja tämä tässä pyörii. Ja totta kai mitä kovempaa tämä pyörii, niin sitä enemmän tämä pumppaa. Eli se tehokkaampi se on. Ja se nyt menee sitten tuolta alta, tuonne, tänne. Sitten se menee tänne. Sitten se menee tuolta reiästä tänne. Sieltä tässä on öljynsuorati. Ja sitten se menee tuosta läpi, se öljynsuorattimen läpi. Ja tulee tuolta pihalle. Eli semmonen on se öljyn kulku tuolla. Ja tutkitaan näitä osia tässä nyt vähän. Katsotaan, onko tässä kulumaa tai mitä. Tämähän siis täysin ehjä oli. Eli täällä on, saako näitä sitten nypättyä? Kyllä ne varmaan sitä lähtee. Täällä on siis pari tämmöstä ratasta vaan. Aika timmillä sovituksella. Eli tommonen näyttää ihan hyvältä, ei mitään. Ja sitten tässä on toinen. No erittäin tiimillä sovituksella. Tollanen palikka. Ja se oli siinä. Näin. Ei ole kovin monimutkainen ja tämä maksaa 400 euroa. Että joo. Että sellainen systeemi. Tää on niinku kohtuullisen hintava. Hintava laitos. Ja kun me tästä nyt katsotaan tätä toimintaperiaatetta, niin täällähän tää öljy siis menee tänne pumppuun ennen suodatinta. Onhan tää tietty tuo metalliverkko täällä, mutta tänne pääsee jonkun verran moskaa. Tänne itse pumppuu. Ja tämä sitten kuluu sen takia ajan kanssa. Eli kannattaa vaihtaa öljyt ajallaan. Mut joo, sellainen värkki tämä on. Toivottavasti oli mielenkiintoinen. Kyllä mua ainakin vähän
kiinnosti tämä rakenne täällä, että minkälainen se on. Eikä näin se siellä vaan pyörii menemään.